Ich bin jetzt hier bei der Arbeit. Heute ist Freitag. Ich bin Pförtner an einer Schule hier im Amazonasgebiet. Und ich spreche mehrere Sprachen. Kuiten kan olla ihmisiä, joiden kanssa voisin puhua näitä kieliä. Mitä teen, kun ei ole ihmisiä, joiden kanssa voisin puhua näitä kieliä? Puhun itsekseni. Jak to robię? I myślę o różnych rzeczach i tłumaczę swoje myśli na inne języki. När jag översätter tankarna mina till andra språk övar jag på dessa språk. Tocando este skepsismo e la polícia pus canautora. Aftine izoienos polígloso.